No niin, tervepä terve. Ja tänään ollaan pelaamassa PvPtä Nostacratissa. Ja ystäväni on Emrikul. Sano päivä. Älä räiskaa näitä kuuntelijoiden korvia, kiitos. No niin, eli eikö lähetä? Hyökätään tuonne niin, hiekkatornille. Okei, N, Y, T, nyt. Jukkeripoika, hän lakittiin. Painu. Juokse, läski. En. Kuka mua löi? Perkele. Heitissä nuolle, kiitos. Ajot vai? Okei, mäkin tuun sinne. Tästä sä täällä parkourilla tänne ylös. Mie en pääse sen ylös, kun mä lakittaa siinä kohdassa. No tullaan sitten tässä. Miksi mun takapuoli on niin suosittu? Oh shit! Hei! Nyt loppu tämmönen riehuminen. Minua ei riehuta! Täällä ei riehuta! No et oo ainoa. Äiti mulle käy kipiää. Äkkiä hypätään tänne. Loserit! Ne syöti. Minä. Hei, mennään tonne niin talvitaloon. No sinne justiinsa, se on talvitalo. Jolo! Mitä sä teet? Kivimiekat on yllättävän tehokkaita. Hei, mulla on niin Sharpness 1 timanttimiekka. Mä povitan kaikki alas täältä. Ulos mun talosta. Sinne meni Homeri. Olen. Mutta kun minua peppu raiskataan tälleen, kun kuka vaan nyt turpiin tulee ja äkkiä. Päästäkää mut tänne. Joo. Niin ja... Hei. Onks sä aina noin härö? Niin, hei, mulla on niin pikku ilmoitusasia tähän nyt. Että... Niin kuin mä sen vlogissa sanoin, niin mie sen niin... aloitan sen minun Minecraft singleplayerin alusta. Nyt kun tuli 1.7, niin meni sitten niin... Enkä mä ollut sen edes kovin pitkällä. Niin... Tai pitäisikö minun niinku aloittaa se alusta vai niinku vaan niin etsiä, että se... Mennään niinku... Säätä, että se generoi uudestaan sitä niinku paikkaa. Tai se kokonaan niinku uutta paikkaa.
Mitä mieltä siellä olet, Emari? Että kannattaisiko me aloittaa se alusta vai niin mennään vaan ne uusille alueille? Lauta alusta. Okei. Okay. Ai onko se sinne? Joo. Milloin voidaan tehdä sitä meidän multiplayeria? Niin joo, sitäkin pitäisi tehdä vielä. Niin kuin me ajateltiin, että me tehtäisiin Sistin kanssa meidän 2 multiplayeria. Jep. Se oli niinku semmos yhtä suurta lakia. Ja niin me päätettiin, että me kyllä vähän aikaa tehdä sitä. Mutta nyt kun tuossa single tuli puheeksi, niin voitais nyt aloittaa lähiaikaa. Joo, kyllä me voitais aloittaa. Että... Ja nyt jos tämä sun ääni ei kuulu, niin minä en tiedä mitä minä teen. Eikö se testivideossa kuulu? Koska me kuvattiin 25 minuutin videosta, kun me rupesin editoimaan sitä, niin me huomasin, että se ei kuulu näiden ääni. Lähetä tolle netin linjalle parkkuunta. Aina pitää tää. Netti. No lisää vaan. Mutta jos on niin hirviä semmonen niin... Joo, mutta jos on semmonen kirkuvia pikkusiskoja, niin se kikitää heti. Mutta hei nyt niin... Mennään ensin tonne niin tanssimaan. Hidasta chattia, tästä putkitaan paljon tästä spämmistä. Joo, tässäkin kaikki vipit nää. Joppa on aina kuulla. Hei, mennään nytten tuonne, hyökätään. Mulla on tylsää, katsojilla on tylsää. No, minä hyökkään yksin, heippa. Tapana Homer Simpsonin, minä ammun sitä povilla pyllylle. Sä et mun frende. Painu helvetti. Mulla loppu nuolet. Oi, mä oon kusas. Niin, just sen takia mä oon kusas. Sano silleen, ettei tapahtu ohjeet myös kuten. Kun mä kirjoitan tää chatin, niin tonne tuo sairaan iso, kun tuo chatti on myös pieni. No niin, mennään. Nytten. Joko. Nyt. Mun pikkuveli on sieltä ja haittaa. Aina. Niin kyllä haittakin. Jeija! Ei näin! Netti, mene pois! Ei siis minun internetyhteys, vaan toi netti, niin... Paljon se ei HV. Puolitoista. Ei hyvä idea. Hei, Simpson ja Jokeri on tuolla leijillä. Hei, vaihtiko serveriä? Ei. Mut hei. Hei, tää ei nyt pearni. Oiks? Ota tää. Noin. Hei, tästä tänne. Ota. Joo. Kiva. Nyt on tousee. Ai tonne puuhun vai? Tänne ota. Mamma. Mie heitän tuolle kyllä. Mamma, mä en halua olla yksin. Ai, kävi kipiää. 1 HP jäljellä. Putosin. Enderpearli taidot yli 9000.